äitini ja monen muun lanseeraama rakkausrajat, raitis, ilma ja ruoka, 4 R:n kasvatus, niin onhan siinä, niin kuin, Kyllä. siinä on vissi perä, että ne tietyt rajat tuo sen turvallisuuden tunteen ja nehän tuo sen, niin kuin sen, että jotain kiinnostaa, missä mä meen ja mitä mä saan tehdä. Kyllä. Sitten toisaalta ne rajat pitää myöskin sitä turvaa sitten sisällänsä, että siellähän ei saa siellä rajojen sisällä olla turvatonta. Mutta. Kyllä. Ja se just sillä, että periaatteessa äitinä näin, jos omille lapsille tätä 4 R:ää noudattaa, niin sitten myös ne omien lapsien kaverit, millä ei niitä 4 R:ää siellä elämässä ole, niin ne saa vaan niinkö siitä niinku huomaa just näin, miten itsekin huomasi, että okei, että asiat voi siis tehdä näin. Että ai teillä on tällaista, niinku, että vau. Että siinä vaikka varmastihan nuorilla keskenään tulee, ai sun pitää mennä kotiin, no joo, vähän nössöä tai mitä nyt sitten ikinä niinku tuleekaan. Joo, ja yrittänyt niin kuin omille lapsille esimerkiksi tätä sanoa, kun tulee tämä, joo, sen ja sen ei tarvitse lähteä mihinkään, se ja se saa olla 2 saakka. Hyvä heille, sinä et. Ja että vähän epäilen, onko edes tottakaan, mutta että jossain vaiheessa tulee sitten ehkä tilanne, jolloin sä oot ihan tyytyväinen, että sua on kyselty kotia. Mä muistan, niin kuin sanoit, että saa jonnekin kaverille, tai että oli joku yksikin aikuinen tai joku, mihin sai mennä, että ihanaa, kun täällä on tämmöistä, niin mä muistan, että mun niin kuin lapsuuden koti on ollut tämmöinen, että mulla oli muutamakin ystävä, jolla oli kotona tosi haastavaa, että sitä ei muista, mistä se tuli ilmi jotenkin, mutta että äiti on niin kuin sanonut, että meille saa aina tulla. Ja se tarkoittikin kyllä sitä, että meillä siellä monesti sit saattoi niin kuin väkeä olla, mutta se on ollut myöskin semmoinen, mitä on itse halunnut jatkaa eteenpäin niin kuin nuorille, että on myös välillä kaiken karvaista porukkaa ollut yökylässä siellä meidän yläkerrassa, ja sitten olen tietty pitänyt pieniä puheita siitä, että ei sitä käytetä aivan tolkuttomasti hyväkseen, että meille aina saa kuka tahansa tulla yöksi, mutta sitten toisaalta mieluummin niin, että en kyllä niin kuin ketään nyt laita pakkaseenkaan vinttaamaan. Tämän podcast-sarjan nimi on Suoraa puhetta itsemurhasta. Mä olen teatteriohjaaja Kirsi Sulonen ja mun kanssa tätä podcastia on tekemässä näyttelijä, kokemusasiantuntija Anniina Savela sekä kriisikeskus Mobilen kriisi- ja väkivaltatyöntekijät Miia Kovanen ja Liisa Jaakonaho. Tämä podcast on tehty yhteistyössä kriisikeskus Mobilen ja teatterikoneen Kaaoksen kasvattama monologiesityksen kanssa. Kaaoksen kasvattama monologinäytelmä kertoo itsemurhan jättämistä jäljistä. Se kertoo siitä, millaista on olla itsemurhan tehneen läheinen ja millaista on kasvaa ja elää mielenterveysongelmien aiheuttamassa kaaoksessa. Tämä monologi sai Suomen kulttuurirahaston apurahan ja se tulee ensi-iltaan syyskuun 16. päivä tänä vuonna 2023. Kulttuuritalo Villa Ranassa teatterikoneen tuottamana. Monologi on myös tilattavissa ympäri Suomea. Kriisikeskus Mobile on mukana podcastissa sekä teatterikoneen yhteistyökumppanina monologin osalta, että Puhutaan elämästä hankkeen puitteissa. Puhutaan elämästä itsemurhien ehkäisy Keski-Suomessa hankkeessa keskitytään itsemurhien ehkäisyyn ja vähentämiseen Keski-Suomessa järjestölähtöisen asiakastyön, viestinnän sekä verkostotyön keinoin. Puhutaan elämästä hankkeen tarkoitus on vahvistaa entisestään Kriisikeskus Mobilen tarjoamaa keskustelutukea itsetuhoisille ja heidän läheisilleen. Tällä podcast-sarjalla ja myös Kaaoksen kasvattama monologinäytelmällä me halutaan rikkoa hiljaisuutta. Me halutaan puhua itsemurhasta, me halutaan puhua siitä sen aiheuttamasta kaauksesta ja me halutaan puhua siitä suoraan ja häpeilemättä. Mitä enemmän sitä tabua rikotaan, sitä helpompaa apua on hakea ajoissa. Tämänkertaisen podcast-jakson aihe on nuorten mielenterveys.
Anniina Savela, sä olet kokemusasiantuntija ja näyttelijä Kaaoksen kasvattava monologissa ja olet myös monologin käsikirjoittaja ja tarina perustuu sun tarinaasi ja elämääsi Kaaoksen kasvattamana Kaaoksen keskellä. Eli sun äidin mielenterveysongelmat ja itsetuhoisuus pitkälti väritti sun lapsuutta ja nuoruutta. Niin miten sä oot itse voinut tuolloin? Miten sun mieli on voinut tuolloin lapsena ja nuorena? No jälkikäteen ajateltuna niin tosi huonosti. Että enhän mä sitä silloin ymmärtänyt. Eikä sitä ymmärtänyt kukaan muukaan. Mun lähellä olihan mulla sitten muitakin vanhempia ja muutakin tukiverkkoa siinä, mutta ei sitä niin kuin kukaan ymmärtänyt, koska mä en osannut sitä sanottaa. Ja se oli mulle niin kuin normaalia elämää, johon mä niin kuin kasvoin. Niin en osannut pyytää apua ja sitten kukaan ei myöskään sitä niin kuin tarjonnut. Mikä tuntuu näin jälkikäteen ajateltuna niin kuin todella oudolta. Mutta mä luulen, että se edellisen jakson häpeä kyllä loistaa siellä aika vahvasti. Että kukaan ei edes uskaltanut sitten tarttua niihin hekään, jotka asiasta tiesivät. Mutta eikö aika hurja, siis muistan tämmöisen, meneekö oikein tämä tarina, että ambulanssilla olisi äitiäsi haettu ja sinä olet ollut melko nuori, niin sinulta on kysytty vaan, että pärjääkö sä, Joo, kyllä. Kun sä oot jäänyt yksin sinne kotiin. Joo, tai siis äiti ilmoitti minulle, että hän menee tappamaan itsensä junan alle ja kellon ajan ja paikan, että mihin menee. Ja mä sitten lähdin koulusta kesken kaiken häntä niin kuin sieltä hakemaan ja hän alasti makasi siellä junaraiteella hyvin sekaavassa tilassa ja soitin hänelle ambulanssin ja menin hänen kanssa yhdessä sinne ambulanssiin ja muistan vaan, että hän näki tosi hallusinaatioita ja muita siinä ja mua vaan nauratti kauheasti. Mä en tietenkään osannut suhtautua. Häpeä reaktio. Joo, naureskelin vaan siinä ja sitten ambulanssikuskit kysyi multa, että asutko äidin kanssa. Mä sanoin, että joo, että asun kahdestaan ja he olisivat sillä vaan, että no, et pärjäät sä. Sitten mä, että joo. Ja mä olin 13. Ja sitten mä lähdin sieltä ambulanssista pois ja äiti meni ja tulin bussilla pois sairaalasta. Ja se homma jäi siihen. Niin nyt näin jälkikäteen ajateltuna, niin siinähän on tosi monta juttua mennyt pieleen. Siihen olisi ehkä pitänyt jollain muulla tavalla reagoida. Ja näitä siis on kyllä aika paljon. Niin sitten tietenkin, että kun terveydenhuollon henkilöstön niin kuin avun antaminen minua kohtaan oli tätä, niin enhän mä myöskään osannut itse kenellekään. Mitäpä mä olisin mennyt sanomaan jollekin, että meillä on tämmöinen tilanne, kun ikään kuin siinähän se oikein lautasella heille tarjoiltiin. Ja sitten, että hakemaan keneltäkään apua kouluterkkarilta tai mistään, niin en mä niin kuin. Minkä ikäinen sä olit sanonut? Äsken. Tai siis silloin 13. Niin. Joo. Niin. Tavallaan itselle tulee tuossa tilanteessa melko hurjaa, että se olisi ollut sun vastuulla. Että kyllä siinä kohtaa ehkä nyt on kyllä. Terveydenhuoltohenkilökunta ehkä olisi ollut se, joka. Kyllä. Mutta mites meneekö oikein kriisi- ja väkivaltatyöntekijä Liisa Jaakonaho Mobile kriisikeskuksesta, niin miten nuorten mielenterveys näyttäytyy teidän työssä? No kyllähän se nuorten niin kuin mielenterveys näyttäytyy meidän työssä muun muassa nuorten lisääntyneenä itsetuhoisuutena. Ja se, että meille viesti jatkuvasti on se, että nuoret ei saa apua ja ne joutuu tosi pitkään kamppailemaan niiden mielenterveysongelmiensa kanssa. Ruuhkaa on vähän kaikissa nuorten palveluissa ja sitten se valitettavasti näyttäytyy semmoisena myöskin, että sitä apua ei saada ajoissa ennen kuin nuori on tosi huonossa kunnossa. Ja sitten sekin, että kuullaan näitä tämmöisiä tosi surullisia tarinoita esimerkiksi vanhemmilta, että mennään päivystykseen, kun nuori on itsetuhoinen, mutta hän ei ole tarpeeksi itsetuhoinen. Ja sitten voi olla, että tulee joku käynti jonnekin jossain vaiheessa.
mutta että yleensä Niin. tosi pitkän ajan päästä ja mitä ehtii tapahtua siinä välissä. Että. Ja olen myös kuullut tai tuttava piirissä tapaus, jossa lukuisia itsemurhayrityksiä nuorella, mutta ei ole paikkoja. Ei ole mitään, minne niin kuin voisi laittaa, että ei niin kuin ole, vaikka apua on haettu, niin sitä ei saa, kun ei ole mitään. Joo, ja tämä on niin kuin hirveän suuri ongelma, vähän kuin semmoinen eettinenkin ongelma itselle, että kun puhun sen puolesta, että sitä itsetuhoisista ajatuksista pitää sanoa ääneen ja pahasta olosta pitää puhua. Me ollaan tehty tämmöistä nuorisokamppista, että me ollaan yritetty tavoittaa suoraan nuoria viestimällä tästä aiheesta. Ja me ollaan käyty 9-luokkia tapaamassa Jyväskylän alueella, vietty heille semmoista oppituntia mielen hyvinvoinnista ja itsetuhoisuudesta. Ja meidän koko tunnin pääteema on se, että jos sulla on paha olo, niin puhu siitä jollekin turvalliselle aikuiselle. Samaan aikaan omassa takaraivossa niin kuin jyskyttää se, että niin, mitä sitten tapahtuu. Niin, ja toki ajattelet, että jos niin kuin sitä apua saisi ajoissa, niin kuin monissa tapauksissa se voisi olla niin kuin jo ikään kuin pienemmän, matalamman kynnyksen apua, mutta sitten toisaalta on olemassa monia mielenterveyden haasteita, joita ei ihan noin vaan selätetäkään, että ne vaatisi sitten ihan oikeaoppista lääkehoitoa ja muuta hoitoa, mitä sitten ei välttämättä tällä hetkellä saa, mikä tietenkin olisi sitten tuonne niin kuin päättäjien suuntaan sellainen, että ei nyt ainakaan sitten lapsilta ja nuorilta näitä rahoja leikattaisi tämän enempää, vaan päinvastoin. Kyllä, ja mä ajattelen, että se ennaltaehkäisevä näkökulma on ehdottoman tärkeä, että ne tilanteet ei pääsisi. Nythän ikään kuin puretaan niitä jonoja niiden kohdalla, joiden tilanne on jo tosi huono. Me pitäisi saada se jarru painettua siellä paljon aikaisemmin. Eli saada sitä ennaltaehkäisevää työtä, saada sitä apua juuri varmaan niihin perheisiin, missä on vaikeaa, koska kyllä se sitten näkyy meidän nuorissa ja lapsissa. Kyllä. Niin, ja se tavallaan se kertaantuminen, ylisukupolvisuus just siinä, että sittenhän niin kuin, tavallaan itse ajattelen, että on monella tapaa taivahan ihme, että sä et ole tuonne enempää sekaisin niin kuin sinun historiallasi ihan näin. Kyllä. Muistan ajatelleeni, kun olemme ensimmäisen kerran tavanneet ja sitten ystävystyimme ja sitten sä rupesit kertoa, mitä kaikkea on, niin ettei voinut kuvitellakaan, että Mutta joskus nuorenkin elämässä se yksikin hyvä kohtaaminen, se yksikin turvallinen aikuinen voi saada sen just muutoksen aikaa. Meinasin vaipua epätoivoon heti keskustelun alkajaisiksi, koska siis se just kun puhutaan tuosta, että sitä apua ei ole niille nuorille, että niitä ei ole niitä, että ei ole paikkoja, ei ole työntekijöitä, niin semmoisen tiedon allahan sitä niin kuin musertuu, että me ei voida tehdä siis mitään, että annetaanko me vaan olla, ja itselle tulee ihan semmoinen, niin kuin, että jotenkin lyyhistyy sen tuskan alla, että kun niitä resursseja vaan ei ole, mikä on niin kuin kamalaa, mutta sitten heti just tuo, että se tarvii vaan sen yhden aikuisen, niin ajattelin, että nostan meidät sieltä epätoivosta sillä, että itselle se on ollut ihan muutama kohtaaminen silloin niin kuin teini-ikäisenä, jotka sai niin kuin itselle sen kaiken keskellä, että mä en halua tämmöistä elämää, mä haluan näistä kaikista niin kuin yli. Ja itse niin kuin nuorisotyöntekijänä niin sitten myös ajattelen, että vaikka sillä nuorella olisi kuinka huonosti ne asiat ja vaikka mä siinä hetkessä olisin niin kuin tosi voimaton tai niin kuin avuton, että mulla ei ole antaa hänelle mitään konkreettista, mutta se, että hän näkee niin kuin saa yhden semmoisen kokemuksen, että joku kysyy ja joku kuuntelee ja joku välittää ja joku on niin kuin vilpittömästi läsnä, niin se voi olla jo niin kuin se pelastava tekijä. Kyllä. Ihan ehdottomasti. Ja mä ajattelen, että kun sanoit, että me ei voida tehdä mitään, me voidaan tehdä tosi paljon. Niin, koska se, että niitä osastopaikkoja me ei voida lähteä lisäämään, eikä me voida saada lisää ihmisiä tuonne kentälle. Mutta esimerkiksi mä oon nyt viimeiset 2 vuotta työskennellyt itsemurhien ehkäisyhankkeessa ja
me ollaan pidetty itsetuhoisuuden puheeksi ottamisen koulutuksia ammattilaisille. Ja meidän koulutuksiin on osallistunut yli 1600 ammattilaista eri aloilta, sote-alalta, sivistystoimesta, nuorisotoimesta. Että kaikkia tämmöisiä ihmisiä juuri siihen, että ei tarvitse aina niin kuin, tai just sitä jarrun painamista, että saataisiin niin kuin varhaisessa vaiheessa kiinni ne jutut. Kysytään siitä itsetuhoisuudesta nuorilta myöskin suoraan. Ja joskus nimenomaan se, että kaikki nuoret, joilla on itsetuhoisia ajatuksia, niin ei tarvitse esimerkiksi erikoissairaanhoitoa, eikä tarvitse terapiaa. Mutta että joskus se kohtaaminen voi olla niin merkityksellinen, että se voi lähteä sitten niin kuin viemään sitä tilannetta eteenpäin. Mutta meillähän on hirveä tarve ratkaista aina ne ongelmat, että kun joku nuori tulee vaikka ja kertoo jonkun tarinan omasta elämästään, niin tulee semmoinen tarve, että okei, hei, mä haluan nyt mä haluan korjata tämän tilanteen, tai jotenkin siellä voi olla taustalla vaikka mitä, mutta eihän me voida niin kuin lähteä korjaamaan vaikka perheen taloudellisia ongelmia tai vanhemman päihdeongelmaa tai vanhemman mielenterveysongelmaa. Et me ei voida ratkaista sitä asiaa, mutta tärkeintä on nimenomaan, mitä sä sanoit, Anniina, niin pysähtyä ja kuunnella, ottaa vastaan, koska nuoret tarvii sitä, että joku voi ottaa vastaan niiden vaikeat ajatukset, koska ne painii ihan samanlaisten asioiden kanssa kuin me aikuisetkin, että jos ei mun ajatukset olekaan niin tärkeitä, tai jos ei tämä mun tilanne olekaan niin paha, tai jos toi vähättelee sitä. Varsinkin nuoret kokee tosi paljon sitä vähättelyä, että voi, että eipä tuo nyt ole. Sinä et tiedä vielä mitään elämän oikeista ongelmista. Niin, ja siis onhan kuulluksi ja nähdyksi tulemisen tarve aivan tämmöinen yksi ihmisen peruspsykologisista tarpeista, mikä sitten ehkä niin kuin nuorilla just, no siinä häpeäjakson yhteydessä puhuttiin siitä, että niin kuin hätähuudosta liittyen itsetuhoisuuteen, että joskushan juuri nimenomaan, niin kuin sanoit, että ei välttämättä ole mitään erityissairaanhoitoa, vaan hätähuuto sille, että huomatkaa minut. Että sitten tosi paljon itse on työskennellyt niin kuin nuorten aikuisien kanssa, niin kuin pitkäaikaistyöttömien työpajaa, teatterityöpajaa vetänyt ja sitten lasten ja nuorten kanssa tehnyt teatteria ja en toki nyt siellä automaattisesti tee mitään mielenterveystyötä, mutta kyllähän sen joka kerta näkee, kuinka tärkeää mielenterveystyötä se on ja että itse jotenkin pyrkii niin kuin esimerkiksi sanottamaan joka kerta sitä niin kuin ylpeä, että mä oon susta ylpeä, vitsi miten hienoa, mä oon susta ylpeä. Ihan vaan sillä, että tietää niin kuin lukuisia, jotka on sitten saattanut myöhemmin esimerkiksi muuhun ottaa yhteyttä, että se on ollutkin tärkeää. Sä olit ensimmäinen, joka on koskaan sanonut mulle, että sä oot musta ylpeä, jonka seurauksena jotain tapahtuu. Ja sitten niin kuin sama monessa muussa, että se voi olla ikään kuin ihan random ihminen, aikuinen ihminen jossain tietyssä hetkessä, joka kuuntelee ja näkee, eikä mitätöi, eikä yritä ikään kuin juuri tähän tsemppaamiseen ja pärjäämiseen niin kuin sysätä, että nyt vaan kyllä. Suomalaisella sisulla läpi harmaan kiven. Niin, kyllä. Ja kyllähän nuoret niin kuin aika vahvasti kokee aina olevansa jotenkin väärässä paikassa tai vääränlaisia. Mä luulen, että se on semmoinen universaali, me ollaan varmaan itsekin, ainakin minä itse nuorena olen kokenut, että nämä nykyajan nuoret sitä ja tätä ja niin se on varmaan semmoinen, mikä niin kuin aina toistuu sukupolvesta toiseen, että ne on aina vähän jotenkin semmoisia äänekkäitä ja näkyviä ja kuuluvia ne nuoret. Ja niillä on se kokemus, että eivät saisi olla, että niitä häädetään tuolta kauppakeskusten auloista ja sitten olette taas väärässä paikassa, kun olette jossain muualla. Niin kyllähän nuorilla on niin kuin se kokemus jollain tavalla. Ja ehkä se niin kuin häpeä myöskin siitä omasta itsestään niin kuin nuorena, ja sehän kuuluu ikään kuin siihen semmoiseen nuoren kasvu- ja kehitysvaiheeseen, että ikään kuin tulee tietoiseksi itsestään enemmän. Ja sitten kun siihen tulee pari semmoista kommenttia, mitkä jollain tavalla osuu, niin kyllä sillä voi olla tosi ikävät seuraukset. Ottaako teihin niin kuin mobiileen nuoret itse kuinka paljon yhteyttä?
Jonkin verran. Nuoret ei sinänsä suoranaisesti näyttäydy meillä semmoisena minään massiivisena asiakasryhmänä, mutta nuorten vanhemmat kylläkin. Joo, kyllähän se siis vanhempana katsella niin kuin lapsen tai nuoren niin kuin suru. Eihän se välttämättä tarvitse olla mielenterveyshaaste tai mikään masennus. Siis, tämäkin on mun mielestä mielenkiintoinen aihe se, että saako nykyään enää olla surullinen vai hetikö tehdään diagnoosi masennuksesta, kyllä, kun tavallaan semmoinen suru ja alakuloisuus on kuitenkin niin iso osa ikään kuin pitkää ja polveilevaa elämänkaarta, mutta et onhan se musertavaa lapsen surua tai yksinäisyyttä niin kuin vierestä seurata vanhempana, ja onhan siinä niin kuin tosi niin kuin avuton olo. On se sitten, no oman lapsen kanssa tietenkin niin kuin vielä eksponentiaalisesti enemmän, mutta myös niin kuin seurata tutun lasta tai itse, mitä on niin kuin työssä sitten ollut, että jotenkin sitten yrittää niin kuin itselle, että no tässä kohtaa riittää ehkä tämä, että mä oon tässä ja kuuntelen, mutta... Niin se tulee se semmoinen, että tekee mieli niin kuin ratkaista kaikki hänen ongelmat ja raivata koko tie. Ja niin kuin, että se on se semmoinen niin kuin normaali reaktio varmaan. Mutta itse ajattelen, että itsellä esimerkiksi nuoruudessa niin ihmiset ei varmaan edes tajua, esimerkiksi mun kavereitten vanhemmat, että miten tärkeässä osassa ne oli sitä, että mä näin mun niin kuin kavereitten luona niin kuin sellaista turvallista perhe-elämää. Että okei, että se on niin kuin tällaista. Ja se oli niin kuin itselle semmoinen niin kuin ensikosketus. Ja mä olin, sitten kun olin jonkun luona yökylässä, niin mä olin ihan fiiliksissä jostain kotiintuloajoista, että sinne piti mennä tiettyyn aikaan, ja mä olin ihan jee. Joo, ja mä oon kuullut tätä kyllä paljon niin kuin omastakin ystäväpiirissä jo niin päin, että kuinka tärkeää oli, että oli joku perhe, johon mentiin niin kuin syömään pöydän ääreen, mutta sitten toisaalta samaan aikaan tiedän, tämä ystäväni on myöskin kertonut, että se oli niin kuin, että kuinka kateellinen hän oli, kun että vaikka muut oli niin kuin silloin mukamas hänelle kateellisia, kun hän sai jäädä niin kuin ryyppää ja rällästään kylille yläasteikäisenä eikä ketään kiinnostanut yhtään. Ja sitten samaan aikaan hän on ollut niin kuin äärimmäisen kateellinen kaikille niille ystäville, jotka piti mennä 10 kotiin. Kyllä. Joo, itse siis olin suunnattoman kateellinen myös kavereille, jotka eivät niin kuin saaneet tehdä jotain. Ne ei päästy vaikka yökylään, kun niitä pyyti, tai niillä ei ollut kotiin, tai niillä oli siis kotiintuloajat ja heidän piti olla syömässä. Ja mä tein siis sellaista, että mä valehtelin, että joo, meillä on kello 17 ruoka, ja sitten mä menin kotiin. Kun äidin kanssa asuin, niin eihän se siis ollut ketään. Eihän meillä niin kuin siellä nyt sitten ollut mitään sitä ruokaa, mutta tein tämmöistä, joo, mulla on 10 tai kotiintuloaika tai 8, milloin lie, niin keksin niin kuin omasta päästä, että mun täytyy mennä. Että se oli niin kuin, että se jotenkin se muserta, että ollaan siinä jossain Sivan pihassa hengailemassa teini-ikäisenä ja kaikkien puhelimet rupeaa pirisemään ja mulla ei edes ollut kännykkää ja heitä pyydetään kotiin tai parvekkeelta huudetaan, että tuuppa nyt kotiin sieltä ja sitten kukaan ei soita sun perään ja kukaan ei tule niin kuin etsiä. Niin ne oli semmoisia tunteita, kun tuntuu, että niin kuin jotenkin lyyhistyy sinne niin kuin sen tuskan alle. Aika monesti myös tein niin, että sitten vaan lähdin käveleen ja kuljeskelin ympäri Jyväskylää keskellä yötä itsekseni, koska se yksin kotona oleminen oli niin kuin ahdistavampaa kuin se siellä niin kuin keskellä kaupunkia keskellä yötä. Oliko sulla niin kuin yhtään ystävää, jonka vanhemmat olisi tiennyt tämän? No mä luulen, että varmaan he niin kuin jollain tasolla ymmärti, että ehkä elämänhallinta ei aina, mutta kun tietenkin meidänkin elämä oli siis, niin kuin, että meillähän oli välillä tosi hyvää elämää, että äidillä ei aina koko ajan ollut mielenterveyshaasteita, että välillä meni puoli vuotta tosi hyvin ja hänellä oli virka ja hän oli hoitoalan ihminen ja että meillä oli ulospäin kaikki näytti niin kuin kauhean hyvältä ja välillä oikeasti olikin tosi hyvää kyllä, että ei sillä, mutta ehkä siihen on myös sen takia ollut vaikea puuttua. Koska jos ei he ole tuntenut meitä niin kuin aivan, me ollaan muutettu tosi paljon,
niin et ei ole tuntenut pitkältä ajalta, niin eihän he voinut sitä niin kuin tietää ja ymmärtää. Ja varmaan tuossa tulee jotenkin esiin sekin, mitä puhuttiin siinä häpeäjaksossa, sitä pärjäämisen kulttuurista, vähän niin kuin toisesta näkökulmasta. Että kyllä me varmaan aika herkästi myöskin ajatellaan toisista ihmisistä, että okei, no, mutta ei ole ehkä ihan mun asia puuttua heidän elämäänsä. Ja näet vaikka niin tälleen yleisellä tasolla, itsellä ainakin löytyy mielipide vaikka mihin asiaan ja tekisi mieli puuttua vaikka mihinkä. Mutta sitten kun mennään oikeasti sinne omaan elämään ja vaikka omien lasten kavereiden vanhempiin, niin olisiko musta sitten sanomaan, että hei, niin, kyllä, onko teillä kaikki ihan kunnossa? Kyllä. Ja se on myös ehkä sellainen, tai jotenkin ajattelee nuorten niin kuin pahoinvointia ja nuorten mielenterveyttä, niin se, että kyllä mun mielestä suomalaisten pitäisi niin kuin enemmän sitä, että jos he huomaa, että jollain on hätää, niin enemmän puuttua, jos kyseessä on lapsi tai nuori. Kyllä. Että ihan jollain konkretian tasolla joku lastensuojeluilmoitus, niin sen tekemistähän pelätään niin kuin valtavan paljon toiselle ihmiselle. Ja siihen suhtaudutaan mun mielestä myöskin ihan suotta sellaisena. Toki sillä varmasti tehdään myöskin vääryyttä ja kiusaamista, mutta väitän, että niin kuin se prosentuaalisesti on kuitenkin aika vähäistä siihen, että sehän on aina sen lapsen etu, että se tilanne käydään tarkistamassa. Kyllä. Ja sitten nyt tullaan taas tietty näihin resurssijuttuihin, että sitten tarpeeksi resursseja niitä tarkistuksia sitten olisi tehdä. Ja siinä mielessä, vaikka alussa mennattiin vaivua epätoivoon, niin tavallaan mun mielestä niistä pitää myös pitää meteliä, jotta niitä tavallaan rahavirtoja sinne mahdollisesti tulevaisuudessa saataisiin, tai niitä ainakaan pois otetaan. Mutta just se, että se on sen lapsen parhaaksi, että se tilanne käydään tarkistamassa. Ihan ehdottomasti, ja ainakin kun itse teen paljon yhteistyötä lastensuojelun kanssa ja paljon tulee työn puolesta tehtyä niitä lastensuojeluilmoituksia, niin kyllä se viesti aina sieltä lastensuojelun päästä on kuitenkin se, että mieluummin tehkää, kun ette tee. Että se on sitten heidän tehtävänsä arvioida, että onko tässä kyseessä sellainen tilanne, mihin vaaditaan lastensuojelullisia toimenpiteitä vai ei. Että se niin kuin tavallaan helpottaa omaakin oloa, että no toki laki velvoittaa minua työtehtävissä semmoisen tekemäänkin, jos semmoinen tilanne tulee vastaan. Ja haluan toki niiltä asioilla lakia ehdottomasti noudattaakin. Mutta mä ajattelen, että se on niin kuin myöskin mun oma suoja ja turva. Mun ei tarvitse tehdä sitä arviointia eikä sitä päätöstä. Kyllä. Näin mäkin ajattelen, että se on tietenkin itselläkin ollut aikaisessa hoitoalan, niin kuin, että on velvoittanutkin ja edelleen toki, mutta niin kuin muutenkin, että jos herää huoli jostain nuoresta tai lapsesta, niin sen huolen voi siirtää itseltään sinne lastensuojeluun niin sanotusti niin kuin tekemällä sen ilmoituksen, ja sit sitä ei tarvitse niin kuin itse sitä huolta niin kuin kantaa tai ratkaista, vaan että sen antaa ammattilaisten ratkaistavaksi niin kuin sen huolen. Mutta kyllähän nuortenkin keskuudessa itselläkin perheessä teini-ikäisiä useampi on, niin se tapa, millä jostain lastensuojelusta tai laitoksista tai näistä puhuttiin, niin sehän oli jossain vaiheessa vähän cool, että heillä käy lasut tulille niin sanotusti, niin kuin oli nämä viestit. Ja sitten myös tosi monella niin kuin lasten kaverilla se sellainen asenne, että se lasu on ihan paska tai että se on niin kuin ihan perseestä. Niin se oli myös niin kuin sellainen, että laitoksessa olo oli cool, mutta sitten se lasu on kuitenkin niin kuin vihollinen. No mitä sä ajattelet, onko ne niinku niiden nuorten omia ajatuksia vai onko siellä vähän asennekasvatusta taustalla? Siellä on ehkä vähän asennekasvatusta ja sitten myös sitä, että niin jotenkin siitä laitoksessa olemisesta tai niin kuin näin, miten nuoret aina puhuu näistä niin kuin laitoksina, niin mä uskoisin, että joskus nuori voi tehdä sen myös niin, että koska se on vähän häpeällinen asia ehkä, että siellä kotona ei pystykään asumaan, niin tehdään tästä niin kuin juttu ikään kuin, että kukaan ei pääse minulle nyt sanomaan tästä näljäilemään, kun minä tästä itse heitän tällaisen. Niinpä, selviytymiskeino. Tähän läpään. Toki itse siis yläasteella toivoin, että olisin päässyt nuorisokotiin ja
Ja me kävimmekin yhdessä palaverissa äidin kanssa ja mä ajattelin, että mä katsoin niitä ovia, mitkä saa lukkoon ja kuuntelin niitä sääntöjä ja mä olin ihan ei vitsi. Ja kirjoitin päiväkirjaankin, niin kuin, että mä haluun sinne, mutta en koskaan päässyt. Mä oon miettinyt, kun itsellä oli sellainen mielikuva tällä ysärinä nuorena ollut, teini-ikäisyyttä ysärillä viettäneenä, näinkö se sanotaan, niin kyllä niin kuin tavallaan lasten ja nuorisokoteihin ja lastenkoteihin liittyy sellaista tietynlaista kunnioitusta, vaikka ehkä jotenkin jossain kohtaa olikin ehkä cool, että joku oli niin kuin, tiedätkö, Riku ollut vitsi lastenkodissa, mutta silti semmoinen jotenkin tietty pelko persiissä, että opiskelin nuorisokasvatuksen johtamista ja kehittämistä XAMKissa, niin oli paljon luokkatovereina myöten myös niin kuin lastensuojelupuolen ja lastenkoti- ja nuorisokotiporukkaa, niin kyllä myöskin, ja puoliso myöskin sillä alalla on työskennellyt, että kyllä se myöskin osittain on lainsäädännöllinen ongelma tällä hetkellä se, että niitä sääntöjä ei pystytä samalla lailla tekemään, joka aiheuttaa sen, että siellä niin kuin sit joissain kohti liikaa niin kuin nuoret pääsee oireilemaan, koska oireiluahan se on, ja sitten toisaalta jossain vaiheessa tietenkin sitä ihminenhän tuppaa olemaan tämmöinen eläin, joka ottaa vallan, jos se annettavissa on. Joo, kyllä. Niin sitten toisaalta se, että kyllä itse kuulin, mulla ei ole niinku kokemusta tästä, mutta siis että kuulin myöskin paljon sitä viestiä, että sitten se liittyy se kuulius siihen, että kun sitten nämä jutut kiertää, että siellä saa tehdä mitä vaan. Paskottiin kaikki ikkunat, eikä tullut mitään juttua. Ei muuta kuin joku muu maksaa laskun, kun ollaan niin kuin sitten siellä järjestelmän sisässä ja niin kuin ohjaajat ei saa puuttua mihinkään tilanteisiin ja vähän siistiä ajettiin ohjaajaa pesäpallomailan kanssa takaa. Niin onhan, niin kuin sit mä ajattelen, että sit se lainsäädäntö on niin kuin ongelma, koska silloinhan siihen liittyy sit samaa turvattomuutta siihen laitokseen. Kyllä. Kun siellä kotona mahdollisesti on ollut. Toki siellä se turvattomuus on saattanut olla toisinpäin, että siellä kotona on jouduttu juoksemaan sitä pesäpallomailaa karkuun en tiedä. Mutta niin kun, ei se mun mielestä se ei kyllä sitä tilannetta helpota, jos ikään kuin tuolla lastensuojelupuolella niin kun liian kädettömäksi tehdään niin kuin työntekijät sen. Ja se on varmaan tosi erilaista. Tämä oli siis 2000-luvun alkua, kun mä olen ollut teini-ikäinen, niin varmaan tosi paljon muuttunut myös ne, mitä saa tehdä ja saako rajoittaa. Ja, niin kuin, että ei varmaan ole enää niin tiukat säännöt, en tiedä. Ei varmaan saa nykyisin olla. Ei saa niin kuin kauheasti rajoittaa, mikä sitten tavallaan mahdollistaa sen oireilun. Kun just puhuttiin näistä kotiintuloajoista hetki sitten, että kuinka ikuisesti tämä äitini ja monen muun lanseeraama rakkausrajat, raitis, ilma ja ruoka, 4 R:n kasvatus, niin onhan siinä, niin kuin, siinä on vissi perä, että ne tietyt rajat tuo sen turvallisuuden tunteen ja nehän tuo sen, niin kuin sen, että jotain kiinnostaa, missä mä meen ja mitä mä saan tehdä. Kyllä. Sitten toisaalta ne rajat pitää myöskin sitä turvaa sitten sisällänsä, että siellähän ei saa siellä rajojen sisällä olla turvatonta. Mutta. Kyllä. Ja se just sillä, että periaatteessa äitinä näin, jos omille lapsille tätä 4 R:ää noudattaa, niin sitten myös ne omien lapsien kaverit, millä ei niitä 4 R:ää siellä elämässä ole, niin ne saa vaan niinku siitä niinku huomaa just näin, miten itsekin huomasi, että okei, että asiat voi siis tehdä näin. Että ai teillä on tällaista, niinku, että vau. Että siinä vaikka varmastihan nuorilla keskenään tulee, ai sun pitää mennä kotiin, no joo, vähän nössöä tai mitä nyt sitten ikinä niinku tuleekaan. Joo, ja yrittänyt niin kuin omille lapsille esimerkiksi tätä sanoa, kun tulee tämä, joo, sen ja sen ei tarvitse lähteä mihinkään, se ja se saa olla 2 saakka. Hyvä heille, sinä et. Niin, että vähän
epäilen, onko edes tottakaan, mutta että Nimenomaan. jossain vaiheessa tulee sitten ehkä tilanne, jolloin sä oot ihan tyytyväinen, että sua on kyselty kotia. Mä muistan, niin kuin sanoit, että sai jonnekin kaverille, tai että oli joku yksikin aikuinen tai joku, mihin sai mennä, että ihanaa, kun täällä on tämmöistä, niin mä muistan, että mun niin kuin lapsuuden koti on ollut tämmöinen, että mulla oli muutamakin ystävä, jolla oli kotona tosi haastavaa, että sitä ei muista, mistä se tuli ilmi jotenkin, mutta että äiti on niin kuin sanonut, että meille saa aina tulla. Ja se tarkoittikin kyllä sitä, että meillä siellä monesti sit saattoi niin kuin väkeä olla, mutta se on ollut myöskin semmoinen, mitä on itse halunnut jatkaa eteenpäin niin kuin nuorille, että on myös välillä kaiken karvaista porukkaa ollut yökylässä siellä meidän yläkerrassa, ja sitten olen tietty pitänyt pieniä puheita siitä, että ei sitä käytetä aivan tolkuttomasti hyväkseen, että meille aina saa kuka tahansa tulla yöksi, mutta sitten toisaalta mieluummin niin, että en kyllä niin kuin ketään nyt laita pakkaseenkaan vinttaamaan. Kyllä. Mutta tuossa varmaan siis, että just tuossa nuorten pahoinvoinnissa, että jos näkee niin kuin pahoinvoivan nuoren tai jonkun, mille ei ole kaikki hyvin, tai vaikka olisi kaikki siellä että näin, että voisi olettaa, että kotona kaikki hyvin, pahoinvoivan nuoren, niin ehkä se on myös se edellisen jakson häpeä, mikä estää sitten meitä aikuisia tarttumasta siihen, että annetaan heidän perheen hoitaa itse se asia ja eipä nyt puututa. Ja että on vaikea ottaa, tai niin kuin se, että jos näkee nuorella viiltelyarpia, niin miten sitä ottaa puheeksi? Ottaako kaikki? Ei varmastikaan, koska se voi olla niin vaikea asia sille, joka ne näkee. Jos näkee vaikka, että ne on tuoreita viiltelyjälkiä, niin kyllä mä veikkaan, että aika moni aikuinen hätkähtää ja vaan ikään kuin sulkee silmänsä niin kuin siltä. Joo, ja mun ihan pahimmissa skenaarioissa tapahtuu vielä niin, että sit sanotaan sille omalle lapselle, että ehkä sun ei kannattaisi hengata senkaan. Sillä näyttää olevan ongelmia. Niin, just näin. Joo. No miten te olette ihan kouluttanut hoitohenkilökuntaa, niin miten voisi kysyä, jos näkee vaikka oman lapsen ystävällä tai omalla lapsella tai vaikka bussissa vierustoverilla? No mä kannustaisin ihan siihen, että voi lähteä kysymään, että hei, mitä sulle kuuluu? Tai sitten jos haluaa niin kuin, tavallaan se oman huolen kautta, että hei, mä huomaan, että sulla on käsissä viiltelyjälkiä, että onko tätä tapahtunut aikaisemmin tai että vähän niin kuin sitä kautta, että mulle tulee huolisusta. Mua kiinnostaisi tietää, mitä sulle kuuluu. Avata se keskustelu sillä, koska joskus se voi olla, että se oma huoli on semmoisena hyvänä kynnyksen madaltajana myöskin sille toiselle. Tässä on nyt kyse semmoisesta, että toi olisi vaikka vihainen, mitä sä oot tehnyt itsellesi tai että onko se nyt ihan hullu tai tyhmä tai mitään tämmöistä, koska se voi olla se hänen oma häpeällinen ajatuksensa, mutta se jotenkin, että se tuleekin sen huolen kautta, että hei, mulla on vähän huolisusta. Mitä sulle kuuluu, miten sä voit, miten sä jaksat. Että jos tämä on niin kuin sun selviytymiskeino, voitaisiko me miettiä yhdessä jotain parempia keinoja? Tai onko sulla jotain, kenelle sä voit puhua? Tietääkö sun omat vanhemmat, että sä viiltelet? Ja mitkä ne, niin kuin, tässä ajattelet itse silloin 2000-luvun alussa, niin varmaan olisi ollutkin instansseja, mistä apua olisi voinut pyytää, esimerkiksi kouluterveydenhoitaja, tai muistan käyneeni joskus kuraattorillakin poissaolojen vuoksi, että häneltäkin varmasti. Mutta että kun se ei niin kuin ole, tai sitä ei voi niin kuin vaatia, että se avun hakeminen lähtee täysin joltain vaikka 13-vuotiaalta itseltään. Ei niin. Niin miten siihen, ja onhan se vaikeaa, jos et sä näe periaatteessa ulospäin, tai sitten on jotain semmoisia mikroilmiöitä, mitä... Kyllä. Ja sen takia ensinnäkin kaikkien aikuisten pitäisi olla tosi tarkkana nuorten kanssa, mutta myöskin ihan se, mä ajattelen, että kotona, koulussa, ammattilaiset, ihan kaikki niin kuin sukulaisten lapset, niin ottaa sitä kontaktia, kysyä, mitä sulle kuuluu, mitä sulle oikeasti kuuluu, miten sä oikeasti voit. Että niin kuin tavallaan asetella se kysymys silleen, että sille
nuorelle tulee sellainen olo, että toi ihminen nyt oikeasti haluaa tietää, mitä mulle kuuluu, koska pääsääntöisesti nuoret ajattelee, että ei ketään kiinnosta. Ei kiinnosta mun jutut, ei mua kiinnosta kertoa sille, kun se ei kuitenkaan oikeasti kiinnostunut. Mitä se auttaa, jos mä kerron sille? Ei mitään. Ei se voi tulla meille kotiin ja parantaa vaikka meidän äitiä tai lopettaa meidän iskän puolesta juomista. Mutta siinä tullaan siihen, mitä puhuttiin aikaisemmin siitä, että se yksikin hyvä kohtaaminen voi olla nuoren elämässä tosi merkityksellinen. Ja mehän tarvitaan niille nuorille paljon niitä hyviä kohtaamisia. Sitä kokemusta, että joku musta välittää. No nuorihan niin kuin kehitykseenkin liittyen niin ottaa pientä etäisyyttä omista vanhemmista. Se voi olla, että on niin sanotusti turvallinen koti, missä vanhemmat välittää, on ne kotiin tuloajat ynnä muuta. Mutta nuori voi silti kokea, että se oma vanhempi ei ole se aikuinen, jolle voi puhua niistä omista vaikeista ajatuksista. Silloin se voi olla vaikka kaverin vanhempi, joka voi kysyä, että hei, tämä sulle kuuluu. Että kerro, että pitkään aikaan kertonut mulle, että mitä sun elämässä on meneillään. Joo, ja sehän on siis tosi tärkeää tavallaan myöskin vanhempien pitäisi ymmärtää, että se on niin kuin kauhean luonnollinen biologinen tapahtuma se, että se pesäero rupeaa niin kuin muodostumaan, jolloin sitten se kummitäti tai kummisetä tai just kaverin vanhempi voikin olla paljon helpompi ikään kuin venttiili kertoo niistä omista asioista. Niin aika herkästi varmaan voi olla, että sanoo omalle teini-ikäiselle, että miksi et sä enää puhu mulle nykyään mitään? Niin. Miksi et sä kerro mulle enää mitään asioita? Joo, ja vähän jopa kateellinen, että niin sä sit siskolleni niin kertoilet kaiken, mä en tiedä yhtään, mitä sulle tapahtuu. Siinä voisikin kääntää sen siihen suuntaan, että on tyytyväinen ja onnellinen siitä, että on joku, jolle puhua. Ja myöskin sit se, että luo niitä tilanteita. Eihän niin kukko ei käskien laula, eikä teini käskien puhu, eikä vastaa kysymyksiin. Niin sitten se semmoinen niin yhteinen tekeminen esimerkiksi. Luo niitä tilaisuuksia hänen myöskin avata sitä keskustelua, jos on joku asia. Mutta että sen pitää olla niin nuorelle jotenkin huutomerkillä ikään kuin silleen selvennetty, että hei, sä saat puhua. Sä saat nyt kertoa. Tässä on se tila ja paikka ja aika ja mä oon sua varten, koska nuoret todella paljon niin kuin, ajattelee, että ei mulla ole väliä. Kyllä. Ja ajattelin, että siinä on niin jotenkin hirveän tärkeää vaan se niin kuin oleminen. Tai niin kuin, just näin. Että se ei tarvi olla mitään ihmeellistä, vaan se, että jotenkin itse huomaan siis meillä kotona nuoret niin kotitöiden lomassa, kun he joutuvat tekemään meillä ruokaa, niin siinä kun yhdessä ollaan keittiössä, niin siellä se yleensä siinä välillä aivan ihan pitää esittää, että sipuli minua itkettää, kun mä kuuntelen niitä. Että se on jotenkin semmoinen paikka, että siinä ei ole niinku sitä painetta, että näin juteltaisiin just nyt näin. Ja kerro mitä kuuluu, vaan se tulee siinä kaiken niinku lomassa ja niinku isojakin juttuja välillä, että on itse ihan aivan täydellinen esimerkki. Tällainen niin kuin meneillään. Että kyllä. Siinä vaan niin kuin meillä on välillä jotkut kauppareissut. Mä kysyn, että lähdekö mun kanssa kauppaan. Niin yhtäkkiä kun sieltä tulee niin kuin monen viikon ja kuukauden juttu. Ajelee vaan, että aikamoista. Joo, samaan aikaan niin kuin semmoinen kourasee vähän rinnasta hyvässä tai pahassa. Mutta siinä on varmaan sama juttu jotenkin. Katseet on, se ei ole niin mikään piinapenkki se autossa istuminen jotenkin. Ja musiikki vähän soi taustalla. Kyllä. Joo, koska yleensä just se, että sit kun kysyy, että mitä kuuluu, no miten menee, ihan hyvin, ihan ok. Joo, ihan ok. Ei mitään. En tiedä. Niin. Tai, mutta sitten jos alkaa jotain touhuamaan, niin sitten. Mutta sitten sekin, että mä oon niinku ajatellut, koska itselleni ei kans koskaan vastata kysymykseen, mitä kuuluu. Joo, hyvin, mitä niin. Ei. Niin, mutta sitten jotenkin se, että niin tiedäthän sä, että voi sitten kertoilla, että kyllä. Ja just tämä, että harvoin siihen, että kysytään mitä kuuluu, niin saakaan sitä vastausta, mutta se avaa tavallaan sen tilan, että hei, että se on vähän niin kuin lupaus siitä ikään kuin, että mua kiinnostaa siis jatkossakin, mitä sulle kuuluu. Ja sitten se madaltaa sitä kynnystä, mutta jos siellä ei ole koskaan sitä, että mitä sulle kuuluu, niin nuori voi ajatella, että ei kiinnosta. Silloin harvoin tulee myöskään näitä kauppareissukeskusteluja tai ruoanlaiton lomassa keskusteluja. Tämähän siis pätee ihan aikuisiinkin. Kuinka monesti, kun joku kysyy niin kuin itseltä, että mitä kuuluu, niin tuuttaat heti kaikki, mitä
oikeasti. Tai sitten voisi, että se on ehkä joskus jotain, mitä se kysyjä ei edes halua. Niin, just niin. Niin. Anteeksi. Wow. Ihan semmoinen ihan hyvä olisi riittänyt. Kyllä. Että jos joku kysyy, että mitä kuuluu, niin no kuuluu. Jutellaan joskus toista. Hei, yhden tematiikan haluan vielä avata liittyen nuorten mielenterveyteen ja itsetuhoisuuteen. Niin on tämmöinen niin kuin mielestäni, en tiedä oletteko mun kanssa samaa mieltä, mutta mun mielestä on aika paljon näen sellaista kommentointia vaikka somessa ja puhetta. Ja muistan itse sieltä Ysäriltä esimerkiksi, kun oli muutama ystävä, jotka esimerkiksi itseänsä viilteli silloin. Että mä muistan silloin ajatelleeni, että ne ajattelee, että se on jotenkin cool. Ja mä muistan, että mun ystävä esimerkiksi se, että ollaan siis tulitikulla. Nuoli sitä rikkihappopäätä ja sillä hiesti ja sitten mulle, että se tuntuu kivalta, että kokeile. Ja sitten itsehän olin sillä, että vaikka nyt on esittänyt olevansa kauhean cool, niin oikeasti ihan tissiposki. Niin sitten mä, en mä, ja en koskaan siis sitä kokeilu, mutta mä silloin ajattelin, että hän teki sitä niin kuin sen takia, tai he teki, että se oli jotenkin cool. Mutta myöhemmin näin, kun elämä meni eteenpäin ja heillä kaikennäköisiä muitakin ongelmia sitten elämän varrelle tuli ja muuta, niin sitten tajunnut, että onhan se ollut silloin jo niin kuin oire siitä, niistä ehkä kotioloista tai siitä, miten on voinut. Se on vaan niin kuin naamioitu tämmöisen niin kuin kuuliuden viittaan. Mutta kun mielestäni itse törmään siihen, että aikuiset sen takia niin kuin mitätöi sitä niin kuin nuorten oireilua, että ajatellaan, että se nyt vaan on niin kuin coolia vähän niin kuin olla masentunut ja itsetuhoinen. Mutta onko se näin? Onko siinä sitä? Ja tässä nyt ehkä tämä median vastuukin niin kuin tulee tähän, että mä en saa nyt ihan selvää kysymystä aikaiseksi. Mutta mä uskon, että mä ainakin poimin siltä sen sun pointin. Ja mä ajattelen, että itsetuhoisuuteen pitää aina suhtautua vakavasti. Ja nuorten itsetuhoisuuteen pitää suhtautua vielä vakavammin. Ja se, että se on ihan totta, mä ajattelen, että aikuiset tosi usein vähättelee nuorten itsetuhoisuutta. Tosi usein vähätellään siellä taustalla olevia tekijöitä, että siellä voi olla taustalla vaikka ero poikaystävästä tai tyttöystävästä tai joku niin kuin huonosti mennyt koe tai joku tämmöinen asia, mikä voi aikuisen mieleen näyttäytyä tai silmin näyttäytyä tosi vähäpätöiseltä, mutta se voi olla sen nuoren siihen asti se elämän pahin kriisitilanne ja hän on keinoton, hän ei osaa toimia sen tunteen kanssa, hän ei osaa toimia sen tilanteen kanssa ja silloin voi olla, että tulee sitten mieleen, että se oma henkinen kipu on niin suuri, että sitä pitää jollain tavalla lievittää. Ja hyvin useinhan esimerkiksi just vaikka tämä viiltely on sitä henkisen kivun lievittämistä. Mutta mitä tulee siihen median vastuuseen, niin sitten taas mennään siihen, että jos esimerkiksi mediassa jollain tavalla tuodaan itsetuhoisuutta tai itsemurhia tai vaikka viiltelyä esiin semmoisella niin kuin viihteellisellä tavalla, niin silloinhan kyse voi myöskin olla siitä, että lähdetään niin kuin ihannoimaan sitä. Et esimerkiksi jotkut julkisuuden henkilöiden, idoleiden, rokkitähtien itsemurhat niin on niin kuin näyttäytynyt tämmöisinä itsemurhapiikkeinä joissakin tilanteissa. Sitten voi olla, että okei, joo, mä haluan kuolla samalla tavalla kuin toi mun niin kyllähän idoli. Tätä ainakin kovin paljon niin kuin on romantisoitu tätä 27-vuotiaana 27-vuotiaiden rokkitähtien niin kuin itsemurhat, niin kyllähän siinä valtava tämmöinen niin kuin rock-romantiikka leijuu yllä, mikä on kyllä niin kuin tosi vaarallista. Mutta kyllä mä sitten niin kuin itse ajattelen just se, että vaikka se on, voi ajatella, että se on niin kuin muoti, tai ei muoti, mutta coolia se jotenkin, että jollain, tai se on ehkä muiden mielestä coolia jossain kohti itselläkin oli silloin 2000-luvun alussa se, että jotkut oli viilellyt, mutta se, että itsekin nuorena siis hakaneulalla tuhersin käsiini kaiken näköisiä symboleja ja kirjaimia
mutta en usko, että olisin tehnyt sitä, jos en olisi voinut pahoin. Et en mä tehnyt sitä sillain, että nyt mulla on paha olla, nytpä mä teen. Mutta jos se mun kasvualusta olisi ollut turvallinen tai mulla olisi ollut keinot puhua niistä mun tunteista, niin enhän mä olisi piirtänyt jotain hakaristeja tai ristejä väärinpäin niin kuin mun käsivarteni hakaneulalla. Että kyllä mä niin kuin sillain ajattelen, että... Sitten sä olisit ollut se tissiposki, joka olisi sanonut, että niin. Että kyllä mä sillain ajattelen, että vaikka siinä olisi sydän hakaneulalla tuherrettuna käteen tai mikä tahansa, niin kyllä mä niin kuin ajattelen, että kyllä siellä jotain aina on pohjalla sellaista, että nyt ei osata ehkä sanottaa jotain. Että ei se vaan ole sitä, että mä nyt ajattelin tehdä itse tämmöisen tatuoinnin. Mutta kyllä mä niinku taiteen tekijänä nyt, kun tehdään niinku monologiakin, no se on niinku mun mielestä, mä oon niinku kokenut ja sinä sen takia, missä ollaan tekemässä, molemmat kokenut sen tarpeen kertoa se niinku läheisen tarina. Se kaos siinä niinku sen ympärillä. Ja ikään kuin sen suojassa ajattelen, että olen turvassa kyllä siitä, että me tuskin tulemme niinku romantisoimaan sitä elämää, näyttämään myöskin paljon valoa ja ikään kuin sitä toivoa ja selviämistä. Mutta kyllä mä niin kuin taiteentekijänä niin kuin se jotenkin se vastuu tiettyjen, että itsekin olen ollut mukana useammissa prokkiksissa elämäni aikana niin kuin näyttelijänä, jossa ollaan varmaan keikuttu sillä rajalla, että ollaanko esimerkiksi jotain päihteiden käyttöä romantisoitu, onko mielenterveysjuttuja romantisoitu, onko se näytetty jotenkin niin kuulina se jotenkin tuska ja angsti. Ja niin kuin aikoina niin sit niin kuin nuorena teatterissa olleena, niin mä muistan niin kuin olleeni kateellinen tavallaan niille, joilla oli niin vaikeaa, että niillä oli niin kuin tosi helppo olla siellä näyttämällä, niin kuin, että näin. Ja ne pystyi aina itkeä, kun niillä oli ollut niin paskaa. Niin kuin, ja sitten myöhemmin totta kai, kun opiskellut ja tullut tekniikkaan, niin voi hurjaa, ja se on ihan väärä tapa ylipäätänsä näyttelijän työtä tehdä, että jostain omasta tuskastaan ammentaa, mutta tai tuli mieleen tästä esimerkiksi Ysärillä isoin suosion saavuttanut leffa Sairaan kaunis maailma, joka kyllä aika vahvasti mun mielestä toi tiettyä romantisointia siihen niin kuin huumekulttuuriin ja sellaiseen. Niin kuin. Mutta kyllä mä ajattelen, että se tieto on lisääntynyt niistä vuosista niin onneksi, niistä vuosikymmenistä. Ja tekijöiden vastuu on niin kuin paljon eteenpäin, niin, että ymmärretään jo paremmin tällaisen niin kuin materiaalituottamisen vaikutuksia. Ja enemmänkin itse, tai ei enemmänkin, vaan ainoastaan itse siinä Kaaoksen kasvattavan monologin niin kuin tarkoituksena on kertoa nuorille, että vaikka ne lähtökohdat olisi mitkä, ja myös aikuisille, että jos sä näet nuoren, jonka kotiolot on niin kuin aivan hirveät, ja sä ajattelet, että tuosta nuoresta ei koskaan tule mitään, kuten varmasti minusta on ajateltu, ja mun sisaruksista ajateltu monta kertaa, että noista ei tule koskaan yhtään mitään, ja voi lapsiraukat, niin haluan niin kuin kertoa niille aikuisille ja niille nuorille, että kaikilta pohjilta voi niin kuin ponnistaa mihin vaan, että ei se ole niin kuin sinetöity se niin kuin lapsuus tai se koko elämä siitä, että lapsuudessa tai nuoruudessa on tapahtunut jotain asioita tai on niin kuin tietynlaista. Eihän se varmastikaan mitenkään helppoa ole ja niin kuin itse koen olevani myös tosi onnekas vaan, että en ajattele, että mä nyt vaan olen niin kuin ollut niin sinnikäs ja tahdonvoimainen, vaan kyllä on ollut tosi paljon ihan vaan siis puhdasta onnea ja tuuria myös siinä, että mä niin kuin istun tässä. Että varmasti olen vahvakin, mutta ei se pelkästään sen ansiota ole, että olen itse ollut niin vahva, koska enhän minä vaan ajelehdin. Niin ja toisaalta vahvuushan on myöskin semmoista, mitä ihan niin kuin kasvatetaan. Niin, sitten. Kyllä. Ja sitten niin kuin nuorten siihen pahoinvointiin ja mielenterveysongelmiin, niin siellä ajattelen, että just se ennaltaehkäisyvyys, niin se vertaistuen voima jo siellä on niin kuin super tärkeä.
Kyllä, että nuoret ihan tietäisi, että ei ole yksin. Kyllä. En ole yksin näiden ajatusten kanssa. En ole ainut tässä maailmassa, kenellä on tällaiset kotiolot esimerkiksi. Kyllä. Ja se, että itse silloin kun mun veli teki itsemurhan ja olin siis 15, niin mun äiti lähetti sitten mut tällaisille vertaistukileireille, missä oli muita nuoria ja lapsia, kenen isä tai veli oli tehnyt itsemurhan. Ja me nähtiin 3 kertaa niin kuin eri vuosina muistaakseni, ja ne on niin kuin itselle ne 3 ohjaajaa. Terkkuja vaan heille, en muista heidän nimiä, mutta Jyväskylästä olivat. Ja niin he oli itselle niin kuin sellaisia, että mä ajattelin, että vau, mä haluan tehdä joskus myös tuommoista työtä. Ja he kertoi siellä niin kuin ne aikuiset, ne ohjaajat niin kuin elämän omista kriiseistä. Heillä ei siis ollut mitään tämmöisiä itsemurhakriisejä, mutta he toi niin kuin ilmi, että kaikilla on niin kuin kriisejä. Ja mä ajattelin silloin vielä niin heidän kriiseistä, mitkä ei edes liittynyt itsemurhaan, niin mä ajattelin, että vau, noi on selviytynyt sellaisista. Ja mä en siis sitä oman veljeni niin kuin itsemurha pitänyt silloin kriisinä ollenkaan, vaan mä katsoin heitä niin kuin ylöspäin, että vau, hän on selvinnyt poikaystävän niin kuin kolarista, onpa upea tyyppi, että mäkin haluan selviytyä tästä mun veljen niin kuin itsemurhasta. Ja ne on niin kuin semmoisia kohtaamisia, mitkä niin kuin on itselle edelleen. Mä mietin heitä niin kuin edelleen. Että mä toivon, että tämmöistä toimintaa saataisiin paljon enemmän ja että tämmöisiä nuoria, ei tarvitse olla siis mitään näin traagista traumataustaa, mutta että saataisiin nuoria jotenkin niin kuin leirit best. niin kuin, siis sellaista niin kuin yhteisöllisyyttä ja sitä niin kuin yhdessä. Joo, siis itse niin kuin jo sieltä lähtien nyt ihan pienellä lipulla voi liputtaa sitä, että on tämmöinen niin kuin tunne- ja vuorovaikutuskasvatus nyt jo niin kuin jossain määrin kouluihin saatu, mutta voi kumpa sitä saataisiin enemmän. Että se lähtisi jo niin kuin sieltä ihan varhaiskasvatuksesta se, että asioista voidaan puhua, tunteista ja ylipäätänsä opetella tunteita ja opetella just sitä, että se suru tai viha ei niin kuin, että se ei välttämättä niin kuin ole musertavaa, että se on ihan ok ja että me kaikki koemme niitä tunteita. Kyllä. Ja sehän on päivänselvää, että jotkut ensimmäiset isot tunteet sit niin kuin nuorella, niin ne on niin valtaisia. No miksei olisi, kun niitä koetaan niin kuin ensimmäistä kertaa. Että Kyllä. Ja toi tunnekasvatusjuttu on mun mielestä ääritärkeä ja tosi hyvä juttu, mutta mä haluaisin vielä saada semmoisen aikuisten tunnekasvatuskoulun, mikä olisi pakollinen kaikille lasten ja nuorten vanhemmille. Kyllä. Että he osaisivat vastata siihen lapsen tuottamaan tunteeseen ja tunnepuheeseen. Eikä mitätöidä eikä vähätellä. Ja mä jotenkin ajattelin, että meidän ikäiset tässä, tai että me ollaan jotenkin, että meidän vanhemmat on vielä jotenkin tosi kovin kokenut sen sodan vaikutukset ja niin kuin, että ne näkyy tosi vahvana, että me ja sitten meidän lapset, niin me ollaan jotenkin niin kuin tosi vahvasti muuttamassa nyt tätä puhumisen kulttuuria ja selviämisen. Aika iso vastuu. Itsehän on pitkään jo niin kuin yrittänyt rummuttaa tällaisen ajatuksen puolesta vähän nyt vielä siihen varmaan matkaan näiden määrärahoja ja sote-hommien puolesta on, mutta että kun meillä on niin mahtava neuvolajärjestelmä ja tällaiset niin kuin terveystarkastukset, niin että olisi tämmöiset niin kuin mielenterveystarkastukset. Kyllä. Niin kuin 10-vuotiaana, no sitten siinä nuoruudessa voisi olla just vähän tiuhemmin, ehkä ainakin 15-vuotiaana ja 20-vuotiaana, mutta sitten voisi olla niin kuin tämmöiset 10-vuotis mielenterveystarkastukset pakollisena, että sä kerran 10 vuodessa ja aikuisielläkin ihan sinne hamaan tappiin saakka sit joutuisit pakollisena käymään kertoon, että missä nyt mennään. Ja sitten tavallaan se jatkohoitoon ohjaus, jos sille tarvetta on. Mutta siis sehän on ihan jotenkin hullunkurista, että siellä tai ei hullunkurista, mutta siis että raskausaikana ja pienivauva-aikana ja ennen kouluikää, niin siellä rampataan koko ajan jotenkin siellä neuvolassa ja kaikkea. Ja sitten kun mennään kouluun, niin se loppuu kaikki. Ja sitten kun tulee teini-ikä, ja sittenhän sehän se on niinku, ainakin itse koen, että äitinä on ollut niinku vaikeinta. Siis sehän oli, niin sitten tuli semmoinen, että miksei kukaan kertonut, että tämä on niinku tämmöistä. Niin, että täällähän on vaikka kuinka paljon kehitysvaiheita, mistä mulla ei ole niinku hajuakaan, ja mä oon niinku ihan kriisissä tämän lapsen kanssa. Että joo, ja tavallaan se, että niin kauan kuin ne ongelmat on niinku sitä, että on nälkä tai paskat housussa tai niinku mahassa ilmaa, niin ne on niinku tosi paljon helpommin ratkaistavissa. Kyllä, että ehdottomasti siis ennen
niin kuin yläasteikäisiksi tämmöisiä neuvolakäyntejä, jotain sellaisia, niin kuin, että onhan siellä se yksi terveydenhoitaja. Niin. Ja sellainen, että vanhemmat, tiedättekö mitä on nyt tulossa? Niin, siis nimenomaan vanhemmille. Niin että lapsi täyttää 12, niin kohta muuta alkaa tapahtua. Ei välttämättä, mutta voi alkaa. Niin kuin, että se on jotenkin niin iso myllerrys, niin että olisiko sitä sitten aikuistenkin helpompi ottaa jotenkin vastaan. Ehkä se sitten vaikuttaisi siihen nuortenkin hyvinvointiin, että siellä olisi kotona vanhemmat, jotka osaa hanskata tilanteet heidän kanssa. Niin. On toki hirveän paljon vanhempia, jotka hanskaa erittäin hyvin tilanteita teini-ikäisten lasten kanssa. En sitä tarkoita, mutta se, että varmaan tämmöiselle teinineuvolalle voisi olla ihan kysyntää. Kyllä. Niin ja sitten voidaan ajatella, että kuinka paljon se ennaltaehkäisisi sitten myöhemmin niitä, että kyllähän ne aika monet traumat ja muut, jotka sitten myöhemmin esimerkiksi valitettavasti itsemurhaksi sitten niin kuin kulminoituu, niin on niin kuin siellä nuoruudessa niitä sitten jo kimmokkeita siitä, että ei ole ollut niin kuin oikeanlainen eikä ole kokenut tulleensa hyväksytyksi. Ja sitten kuitenkin lapset ja nuoret on aina lojaaleja niin kuin vanhemmille, että sitten jos on, vaikka ajatellaan, että yläasteen aikana kerran sulle tapaaminen terveydenhoitajan kanssa ja hän sitten siitä kyselee, että niin kuin se pitempi terveystarkastus ja kyselee, että no mitä sulle kuuluu, millaista teidän perheessä on, niin en mä tiedä, onko se luottamussuhde sit siitä niin kuin heti näin ja nuori pystyy, että tämmöistä tässä, että jotenkin niin kuin enemmän sitä, että ei riitä, että silloin täällä on vähän joku kysyy. Että nyt meillä on tämä blanketti ja käydään tämä läpi, että miten sun... Ja sitten toisaalta ehkä nuorille, niin että kertokaa vaan. Niin kuin, että jos niin kuin, että aikuisten kuuluu kyllä niin kuin silleen kuitenkin handlata. Ja jos ei ne handlaa, niin sitten ne ei handlaa. Ja sitten, mutta että jotenkin, ettei kokisi, että en voi kertoa, koska sitten siitä tulee niin kuin äitilleni tai isälleni jotain seuraamuksia. Niin. Kyllä. Niin. Ja itse aikuisena ottaa se vastuu, että näkee ne nuoret. Ja sitten mun mielestä ylipäätänsä aikuiset vois sillä lailla ottaa vähän päätä pois perseestä, että et mun mielestä siis nuoret on ihan mahtavia. Niin mä vihaan sitä puhetta, että, koska siis jokainen sukupolvihan on tehnyt sitä. Nuoret on lukenut liikaa kirjoja ja sitten ne on lukenut liikaa jotain nuortenlehtiä ja kuunnellut äänilevyjä liikaa. Niin, aina tavallaan on ollut nuorissa vikaa, mutta oikeasti mun mielestä tällä hetkellä nuoret on tosi tiedostavia. Ne niin kuin, niillä fiksumpia on kuin ikinä. Kyllä, niillä on tosi fiksuja ajatuksia ja älyttömän hyviä niin kuin näkökulmia. Ja että onko niin kuin joka kohdassa just tämä, niin kuin sanoit, että ne ei ikinä saa missään olla, niin kyllä mä niin kuin vähän aina näitä erinäköisiäkin Facebookin puskaradioryhmiä, että saisiko ne jossain olla, että olisiko ihan ok. Ja niin kuin, että jotenkin muistettaisiin, että itsekin on oltu nuoria. Niin, kyllä. Ja itse oltu ihan yhtä ärsyttäviä. Ja ehkä, siis mä oon ainakin ollut hirveän paljon hirveämpää. Niin. Että se meidän kaveriporukka silloin just Ysärin lopussa, niin ne asiat, mitä nuoret tekee nyt, niin eihän ne ole edes niinku verran. Ja sitten, kesä on niinku mitään järkeä. Ja kesä on esimerkiksi niinku tosi lyhyt, että eikö voi ostaa korvatulppia, jos se mopon pärinä hirveästi häiritsee. Että kaiken maailman juttuja, semmoisia headbandeja, joissa saa podcastit kuulumaan. Ja nuorissa kuitenkin on meidän tulevaisuus. Niin, kyllä. Niin. Mutta se on myös ehkä sitä, että en tiedä, onko meidät myös opetettu kaikki niin, tai kasvatettu niin, että vanhempia ihmisiä pitää kunnioittaa ja heistä ei saa puhua pahaa, koska he ovat sen sodankin käyneet ja niin edelleen. Niin sitten, että jos nuori siellä tekee jotain, niin se on helppo laittaa sinne puskaradioon. Mutta kuka laittaa kuin joku vanhempi ihminen, niin eihän sitä laiteta. Niin. Et ne ajaa ostoskärryillä ylite. Ja nuoret kuitenkin vasta opettelee, ne on lapsia. Niin, kyllä. Ja ne harjoittelee tätä elämää. Meidän pitäisi päinvastoin tukea heitä ja auttaa heitä siinä kasvussa. Että sekin välillä tuntuu, että unohtuu, että nyt niin kun, just nämä neuvolat ja muut, että me autetaan ne lapset hirveän tehokkaasti ja tiiviissä tuessa jotenkin siihen semmoiseen
teini-ikäisyyden kynnykselle ja sitten vähän niin kuin, että no nyt teidän pitäisi jo osata. No niin, nyt te handlaatte tämän homman. Mutta nehän on edelleen lapsia, ne tarvii edelleen meitä aikuisia, meidän aikuisen ohjeita ja neuvoja, sitä läsnäoloa, sitä kannustusta siihen, että hei hyvin menee ja okei. No, tämän voisit ehkä tehdä seuraavalla kerralla toisella tavalla. Kyllä. Mutta tuossa ehkä on ajattelen, että on juuri toi ehkä, mikä tällä hetkellä lapsille on ristiriitaista, tavallaan se, että pitäisi antaa harjoitella elämää, mutta sitten sanoit hetken aikaisemmin, että nuorissa on meidän tulevaisuus, että onko se tällä hetkellä niin kuin myöskin tätä mielenterveyttä kuormittavaa se, että niitä ammatinvalintoja pitää ruveta tekemään niin kuin yläkoulussa jo, ja että se on niin kuin kauhean tuottavuusorientoitunutta, ja lukiossa niin kuin jo tosi paljon sitä niin kuin ammattia kohti, ja niin kuin reaalikirjoitukset, että sun pitää valita joku yksi aine, mistä sä niin kuin kirjoitat, ja jotenkin tietää kauhean varhain se, että minkälaisia polkuja sä valitset. Niin, ja tämä on siis nyt hyvä, kun koulut loppuu, niin ei nyt hiilosteta niitä nuoria, että no mitäs syksyllä? Niin. Mikäs susta tulee isona? No miten, saitko hyvän todistuksen? Niin kaikki nämä kysymykset niin pois. Joo, just näin kanssa jonkun hyvän niin kuin tämmöisen somejulkaisun siitä, niin, että älä kysy minkälainen todistus tuli, vaan kysy, että mitkä on highlightit ja mitä jäi tästä vuodesta mieleen. Kyllä, ja mitä kuuluu ja mitä. Just näin. Mistä olet ylpeä itsessäsi. Ja mä oon monesti myös työssä kuullut sellaista, että vanhemmat on sanonut, että no kun ei se kerro meille, palatakseni vähän tänne aikaisempaan aiheeseen, että ei se kerro meille mitään, että se sulkeutuu vaan sinne huoneeseen ovi kiinni. Niin jotenkin semmoisen yleisen säännön, että mitä enemmän se nuori hiljenee ja mitä enemmän se nuori menee sinne huoneeseen, niin sitä enemmän sen perään pitää mennä. Että mitä vähemmän sitä nuorta näkyy, niin sen enemmän niin kuin mene lähemmäksi. Kyllä. Että se sellainen, no se vaan tykkää yksin olla siellä huoneessaan, se nauttii siitä, niin ei välttämättä ole ollenkaan niin. Niin ja välillä se nuori voi niinku tykätä siitä, vaikka se vähän nikotteleekin vastaan, että se pakotetaan, sieltä tulee alas ja pistää puhelin pois ja ruveta pilkkoon sitä sipulia. Niin just niin, kyllä. Mutta yritetään pitää meidän nuorista huolta ja ollaan kiinnostuneita, mitä niille kuuluu. Se varmaan tärkeimpänä. Ihan ehdottomasti. Ja jos nuoret tulee katsoa sitä monologia, niin sitten siellä on loppukeskusteluissa mukana ammattilainen, kehen voi sitten. Joo, monologiin sisältyy joka kerta tämmöinen keskusteluosuus, jossa on sitten myöskin ammattilaisia paneelikeskustelussa, että voi vaivihkaa pyytää vaikka puhelinnumeron tai ottaa esitteen tai nykästä hihasta tai jäädä verhoihin norkoilleen, niin kyllä huomataan. Kyllä.